Heippa rallaa. Päätin ruveta tekemään tämmöisen pienen videopätkän, kun tässä on joku flunssatauti pukkaa päälle ja ei oikein voi liikkuakaan mihinkään. Ja siitä, että minkälainen videokamera riittää urheilukuvaukseen. Itse oli aikaisemmin semmonen Panasonicin 4K 60 freimiä sekunnissa, mikä oli muuten hyvä. Paitsi, että valoteho oli sitten huono zoomatessa. Ja mä sitten hukkasin sen tonne Tampereelle jollekin tytölle, mikä kuvasi jotain skeittailua, ja ostin tommoseen Canonin XA40, missä valoteho on pikkasen parempi. Mutta ongelma siinä on se, vaikka onkin 4K-kamera, ei kuvaa 4K:na kuin 25 freimiä sekunnissa, ja sitten kun kuvaa tuommoista pesäpallojuttua, niin hidastuksissa se 25 freimiä sekunnissa sitten taas ei oikein riitä. Ja sitten rupesin pohtiin, että kuinkas nyt, kun tuossa nyt eilen tein yhden video ja tämmöistä, mikä pyrkii hyvään ja ei ole mihinkään tyytyväinen, totesi, että toi ei ole minulle hyvä. Mutta sitten toisaalta taas päädyin siihen, kun on sitten toi Canonin toi R6 ja siinä on sitten taas 4K-kuvaus 50 freimiä sekunnissa, että käytänpä sitä ainakin toistaiseksi, en rupea nyt pistää montaa tonnia sitten laitteeseen. Muutenhan mä en ole sen takia, kun mä tykkään ottaa myös kuvia ja sitten vähän videokuvaa ja lalala, niin sit se on aina pientä säätämistä sitten, kun järkkärillä kuvat video. Mutta ei se on varmasti siihen riittävä, ja se, että sitten tietysti valokuvien ottoa voi käyttää, sitten mulla on tommonen vähän vanhempi 5D Canoni, niin sitä voi käyttää. Luultavasti reaalitilanteessa nuo putket on kyllä toisinpäin noissa rungoissa, mutta niin käytännössä tää videokamera sitten, mikä on kyllä todella hyvä siis valoteholtaankin, niin tulee sitten jäämään johonkin striimaukseen ja muuhun tämmöiseen haastatteluvideokuvaukseen, mihinkä se on näppäri ja helppo kantaa mukana ja muuta, niin voi jossain hallilla tai kentän vieressä sitten jotain tehdä. Ja miksei täällä kotistudiossakin, onhan täällä kaikkea vähän vakavampaa ja vähän sitten semmoista vähemmän vakavaa kuvattu, mutta ei kuitenkaan mitään kinkkyjuttuja, ainakaan vielä. Mutta tämmönen pikku pläjäys, ja tosiaan, jos jollain jotain vinkkejä antaa videokuvaukseen tai niin, sitten vaikka editointiin Premiere Pro ja tämmönen, niin eipähän sekään varmaan haittaisi. Enemmän kuitenkin otan järkkärillä kuvia kentän laidalla, tällä hetkellä pesiksestä, kun sitten jatkuvasti mitään videohommia, mutta molempia.